Hei! Hello! Me luvattiin tehdä teille vastausvideo teidän kysymyksiin, niin nyt me sen teemme. Me saatiin aika paljon kysymyksiä, niin tässä nyt tulee vastauksia niihin. Meidän ensimmäinen kysymys oli siitä, että koska tulee seuraava levy? No, me ollaan tässä näin itse asiassa justiinsa tehty meidän demoja, ja ne on ihan viimeistelyä varten niin kuin valmiita, että ne rupeaa olemaan oikeasti ihan kohta valmiita ja ruvetaan lähettelemään niitä levyyhtiöihin ja katsotaan mitä tapahtuu siitä. No, seuraava kysymys on, että oletteko kovia pierämään? Siis meillä on ollut tämmöinen fanitoveri, joka on ollut hyvin kiinnostunut meidän suoltemme toiminnasta, mutta siis me emme pierre. Ikinä, koskaan. Joo, sitten seuraava kysymys on, että mistä nimi Sarka tulee? No siis tämähän on Amanda. Amanda on tämän keksinyt. Amanda voi itse kertoa. Joo, siis mä oon tämmönen ennustajaeukko, tai osa faneista on nimennytkin mut jo ennustajaeukoksi, koska mä saan aika usein inspiraatioita mun omista unista. Ja mä näin sellaista unta, että me oltiin Sarka ja luettiin siinä tyttöjen kanssa debyyttialbumin levyarvostelua lehdestä. Ja sitten me ajateltiin, että tämä oli ihan selvästi ennen uni. Ennustajaeukko kun olen, niin vaihdettiin sitten nimi Sarkaksi. Kyllä. Joo, mitkä on tulevaisuuden suunnitelmat? No, tässä nyt niitä demoja tosiaan, ne on ihan viimeistä päälle tai vaille valmiita. Ja lähetellään, katsotaan miten aletaan työstää. Olisi kiva sitä seuraavaa levyä saada ulos ja keikkailla paljon ja silviisii toteuttaa unelmaa tässä. Kyllä. Eli miten te löysitte toisenne ja perustitte bändin? No, tämä oli Amandan idea, tämä koko homma. Ja siis Amanda ja siis meidän vanha laulaja päätti, että hän haluaa perustaa bändin. Amanda kysyi mua meidän ala-asteen koulun ruokajonossa, että Alisa, tuletko soittamaan meidän bändiin? En mä osaa soittaa mitään. No, Amanda on vaan, rupeat basistiksi. Se on ihan hyvä. Sille tielle jäätiin. Ja siis Sandra ja Amandahan on siskoksi, niin sitä kautta sitten Sandra tuli kuvioon mukaan. Ja Vilma ja Sandra taas on niinku koulukavereita ja ne on tuntenut kans muksusta asti. Ja Tuuli ja Vilma on sitten myös lapsuuden ystäviä, niin me ollaan ihan tästä niinku kaveriporukasta saatu kaikki tähän porukkaan. Onneksi kaikki on ollut näin fiiliksissä tästä hommasta. Jes. Kuinka kauan kesti? Mitäs? Mitäs? Kuka keksi Sarkan? Kuka keksi Sarkan ja kauan meni koota bändi kasaan? Niin, kuinka kauan kesti koota bändi kasaan? Siitähän meni varmaan sellainen viikon verran, kun oltiin sitten järkätty treenis ja oli jo ekat biisit ja oli soittimet ja oli soittajatkin jopa. Ja ensimmäinen nimikin oli siinä vaiheessa, jota emme paljasta. Ehkä seuraavalla kysymys-vastausvideolla sitten, mutta siinä ei kauan nokkatuhissut. Ja tosiaan edellisessä vastauksessa jo kerrottiinkin, että se oli mun ja tämän meidän ensimmäisen solistin idea pistää bändi kasaan. Kyllä. Kuinka paljon Sarka tuottaa teille vuodessa? No siis meillähän on sellainen homma, että siis että jokainen meistä saa siis Gramex-maksut omille tileille ja teostomaksut siitä, että mitä nyt on tehnytkin biiseen suhteen, että kuka on tehnyt ja mitä. Niin ne tulee meidän omille tileille, mutta muuten me tehdään sillä tavoin, että me laitetaan meidän keikkaliksoista ja kaikesta muusta meidän Sarkan tilille. Ja me maksetaan niillä kaikki tämmöiset juoksevat kulut, niin kuin meidän treeniksen maksut ja sitten justiinsa kaikki bensakulut, kaikki tämmöinen ylimääräinen. Ja sitten kaikki se ylimääräinen, mitä sitten jää kaikkien muiden soittimien kustannusten ja kaiken muun jälkeen, niin ne ovat meidän siis virkistysrahastossa. Kyllä. Ootteko sinkkuja ja onko teillä FB? No meidät kaikki tavoittaa tuosta Sarkan FB-yhteisöstä, että sinne voi laittaa yksityisviestejä, niin kyllä kaikki käydään katsomassa niitä viestejä ja meillä on myöskin äski, löydämme sieltä nimellä Sarka Band. Siellä voi kysellä lisää ja osa on sinkkuja ja osa ei. Olipa korrekti vastaus. Kyllä. Missä asutte? No siis meistähän melkein kaikki asuu Hyvinkäällä. Sandra ei asu Hyvinkäällä, Sandra asuu Riihimäellä ja Vilma asuu Espoossa. Mutta kaikki ollaan kotoisin kyllä Hyvinkäältä. Kyllä, hyvinkääläinen bändi.
Kauan olette ollut kasassa ja montako levyä on ilmestynyt? No me ollaan oltu 12 vuotta kasassa, eli semipitkään. Ja meiltä on yksi, tää meidän debyyttialbumi ilmestynyt, joka on siis meidän ensimmäinen pitkäsoitto ja tähän mennessä viimeisin. Sen lisäksi meiltä on tullut muutama omakustanne lyhyt soitto, joista 2 ehkä on semmosia, mitä jopa kehtaa ehkä ihmisille soittaa joissain tilanteissa. Kyllä, loput on sitten semmoista tosi legendaarista matskua. Ja hei, meidän viimeinen kysymys olikin sitten, että pitäisi kertoa Eurojackpot-numerot. Montas niitä oli? 5 numeroa ollut, niin kuin, että mitkä oli ne Eurojackpot-numerot, ja sitten oli ne 2 jotain semmoista onnennumeroa. Mun muistaakseni se meni näin, koska mä oon joskus tehnyt Eurojackpotin, joten aloitetaan. Niin, mähän olin se ennustajajoukko. Joo. Mä sanon, että ensimmäinen numero on kyllä 27. Miksi? Se on mun onnennumero. Okei. No, seuraava numero on sitten varmastikin 5. Miksi? Koska sarkassa on 5 ihanaa naista. Okei, hyvä. No sittenhän seuraava numero on 12, koska 12 vuotta. Jep. No, 4. numero on 22. Miksi näin? No, koska se on hyvä ikä. Joo, kyllä. Ja sitten se 5. numero onkin... Se on tulossa ihan justiinsa täältä näin. Kyllä se tulee. Mä sanoisin, että se on aivan varmasti 37. Miksi? No en osaa selittää miksi. Okei. 6. numero on numero 6. Kyllä se on. Ja sittenhän 7. numero on 7. No niin. Näin yksinkertaista. Hei, onnea kaikille Eurojackpot-arvontaan ja hei. Se oli siinä. Se oli siinä, toverit. Ensi kertaan. Ensi kertaan. Kyllä vain. Ciao.